Chicago Bulls ilmoitti jo perjantaina, ettei Lauri Markkanen pelaa Detroit-ottelua. Denzel Valentine oli Chicagon paras pistemies Detroit-pelissä. Lauri Markkasen edustama Chicago Bulls hävisi lauantain koripallon NBA-kierroksella vierasottelunsa Detroit Pistonsille. Isännät veivät pelin 117-95. Detroitin paras pistemies oli 25 pistettä heittänyt Anthony Tolliver, joka kirjautti myös 6 levypalloa ja 1 korin johtaneen syötön. Chicagon tehokkain pelaaja oli Denzel Valentine, joka saldosi 18 pistettä, 3 levypalloa ja 3 koriin johtanutta syöttöä. Markkasta ei nähty parketilla, sillä Bulls ilmoitti jo perjantaina, ettei Markkanen lähde ottelumatkalle. Markkanen palasi vasta eilen kentälle Milwaukeeta vastaan pelatussa ottelussa oltuaan sivussa 5 pelin ajan. Hänen pelitaukoaan perusteltiin selkävaivoilla. Myös Milwaukeeta vastaan pelattu ottelu päättyi Chicagon häviöön. Detroit-kamppailun jälkeen Chicagolla on edessään 3 vierasottelua 4 päivän sisään. Näissä peleissä Markkanen saatetaan nähdä, sillä Chicagon päävalmentaja Fred Hoiberg sanoi perjantaina, että Markkanen panee hyvän harjoittelun päälle pidempää vieraskiertuetta varten. Chicago on kierrättänyt paljon pelaajiaan ja jättänyt heitä peleistä sivuun loukkaantumisten takia. Chicagon on väitetty välttelevän liiallista voittamista pelaajien penkityksillä, jotta se saisi paremman varausvuoron. NBA kehotti aiemmin maaliskuussa, ettei Bulls pitäisi kokoonpanon ulkopuolella kuin korkeintaan 1 tervettä pelaajaa.